Jatketaan tästä. Niin sitten on vielä tämä energiaselvitys. Nyt aikaisemmin sanoin jo, että energiatodistuskin on osa energiaselvitystä, mutta energiaselvityksen sisällöstä ja mitä se, minkälaista se on. Se vaihtelee. Nyt on rakennustyyppejä. Rakennustyypitkin tulee kohta, katsotaan niitä. Mutta pientaloissa energiaselvityksessä tulee esittää nyt taas sitten tämä E-luku on laskettukin. Ja sitten pitää olla myös tämä tasauslaskenta ja sitten sähköpuolelta SFP-luku koskee niitä puhallinvalintoja. Sitten asuinkerrostalossa, siellä pitää olla sitten samat asiat, mutta siellä pitää olla sitten lisäksi, että siitä tavallaan huonoimmasta tai sanotaan lämpimimmästä paikasta tai jostain valitusta paikasta esimerkiksi tehdään tämä lämpötilatarkastelu kesälämpötilasta, että rakennus, joka tehdään, jos siinä on etelään päin se pääseinä ja ylinkerros, niin se pitäisi tarkistella siten, että se suunnittelun mukaisesti niin sen lämpötilat ei nouse liian korkeaksi siellä kesäaikana, eikä ne ylitä tiettyä määrää, tiettyä aikajaksoa, ettei siellä ole liian kuuma. Ja sehän tarkoittaa toisaalta sitä, vaikuttaa siihen aikaisemmin puhuttuun asumisviihtyvyyteen, se, että siellä pysyisi lämpötilat semmoisena miellyttävinä, ja sitten toisaalta siihen, ettei sitä ylintä kerrosta tarvitse siinä rakennuksessa sitten jäähdyttää. Tällainen tarkastelu on tehtävä. Ja nyt viime aikoina onkin tullut sitten, esimerkiksi rakennusvalvonnat on tähän herännyt jo nyt, siten että on ollut suurempia rakennuskohteita, kerrostalokohteita, niin sinne on haluttu se tarkastelu jo nyt tehdä siten, että pitäisi laskea pelkästään se ylinkerros ja etelään päin suurilla ikkunoilla, että ettei tule mitään. Sehän ei ole pakko sitä tehdä, mutta rakennusvalvonta on kehottanut esimerkiksi rakentajaa tai rakennuttajaa tekemään tämmöisen tarkastelun. Ja sitten on vielä muut rakennukset, eli sitten toimistot ja koulurakennukset ja muut, missä tehdään, niin siellä tuolle E-luvulle ei ole sitten rajoja, siellä pitää laskea, mutta sille ei ole sellaisia rajoja, ja sitten sitä kesälämpötilatarkastelua ei tule tehdä tai ei tarvitse tehdä. Ei sitä haittaa varmaan toimistorakennuksissakaan ole. Sitten rakennustyyppien jako, mitä meiltä löytyy, kun puhutaan noista luokista, 1, 2 ja 3-8. Niin ensinnäkin se, että miten ne on jaettu, niin luokka 1 kuuluu siis pientalot, rivi- ja ketjutalot ja hirsitalot. Ja sitten siinä on myös luokka 9, mikä tarkoittaa muita rakennuksia, niin sitten mitkä ei kuulu mihinkään näihin muihin luokkiin, niin niitä rakennuksia ja sitten sellaisia määräaikaisia rakennuksia. Ainakin määräaikaisesta rakennuksesta on esimerkki se, että kouluja remontoidaan ja siksi aikaa tehdään semmoinen viipalekoulu siihen ja se on jonkun aikaa siinä paikallaan, niin silloin niin tehdään. Niin nämä luokat 1 ja 9 kuuluu siihen, että kun äsken oli pieni hipasu jo tuosta kuukausitason laskennasta, niin omakotitaloilla säilyy samantyyppinen laskenta kuin nytkin D5, eli lasketaan kuukausittain eri lämpötiloilla tämä koko vuoden energiankulu siitä. Ja siinäkin tämä uusi D5 on se pohja, tai sitten esimerkiksi tuo standardi 13790, jossa on sama menetelmä kuin D5, koska D5 on yksinkertaistettu menetelmä tästä 13790. Mutta D5 siis pärjätään omakotitalojen osalta edelleen hyvin. No sitten meillä oli se kärki, mihin Suomi hyppää sinne yläreunaan, oli se dynaaminen laskenta tuntitasolla. Niin miten sitten niille, niin sitten just nämä luokat 3-8, mihin kuuluu toimistot ja liikerakennukset, majoitukset, opetusrakennukset, liikuntahallit, sairaalat. Ja 2 tulee nämä asuinkerrostalot. Eli suuremmat asuinkerrostalot pitää tehdä tällä tavalla. Samalla sitten haluan kertoa siitä, että kun meillä on Energia Junior, niin se jaetaan tällä samalla periaatteella, että tämä vasemmanpuoleinen kuukausitason laskenta, niin se on se Energia Junior-osa. Ja sitten tämä oikea puoli, dynaaminen laskenta, tuntitasolaskenta, niin meillä on semmoinen ohjelma kuin Energia Premier, joka toimii myös verkossa, niin se valmistuu myöhemmin keväällä ennen kesää. Ja sitten tämä on nyt otetaan käyttöön tässäkin asuntomessuprojektissa sitten tämä Energia Junior ja kuukausitason laskenta.
Sitten vähimmäisvaatimukset justiin laskentatyökalulle, eli justiin tämä meidän Junior ja Premier, mutta myös muut, tässä on mainittukin niitä. Eli kun ei ole jäähdytystä eikä tarvita, niin silloin voidaan käyttää kuukausitason laskentamenetelmää, joka on justiin D5, ja Energia Junior on siihen soveltuva. Ja silloin kun rakennuksessa on jäähdytys, niin se tarvitsee tämmöisen dynaamisen laskentamenetelmän, eli joka tunnille lasketaan sen rakennuksen käytön mukaan se, mitä se energia tarvitaan. Se, ainakin yksi hyvä, miksi niin tehdään, on justiin se, että kun jokaiselle vuorokauden tunnille saadaan se rakennuksen käyttö, eli ilmanvaihtokoneiden käytöt ja ihmisten liikkuminen ja auringonsäteilyt, niin se muodostuu se laskentatulos huomattavasti tarkemmaksi. Tässä aikaisemmin puhuttiinkin siitä tarkkuudesta ja siitä kulutuksen täsmäävyydestä siihen laskentatulokseen, niin tämä on siis selvä tie siihenkin, että saadaan tarkempia tuloksia, koska suurissa rakennuksissa ne erot on aika merkittäviä, ja nykyisetkin toimijat monesti sanoo siitä, että tässä ei tunnu olevan välillä päätä eikä häntää tässä hommassa, jos kauppakeskuksen energiankulutus lasketaan D5 mukaisesti, niin siitä tulee sitä ja tätä ja sitten se on jotain muuta. Niin nyt tämä sitten tasavertaistaa sitä, että kaikki kauppakeskukset jatketaan 1.7. jälkeen tämmöisellä järjestelmällä. On pakko tehdä, samoin koulut, niistä saadaan huomattavasti tarkempia tuloksia. Käytännön esimerkki vielä lähempää oikeastaan tähän on se, että Tampereen kaupungille tehtiin toissa vai viime kesänä esimerkiksi suuren päiväkoti, oliko se päiväkoti koulurakennuksen, ja kun se oli pelkkä päiväkoti, ja niitä on 2, niitä päiväkoteja, niin energiatodistus sinne. Ja niissä on semmoinen, siis ne on niin kuin tehty samalla piirustuksella periaatteessa, ne on samanlaiset rakennukset, mutta koska ne on eri puolilla kaupunkia, niillä on erilaiset vaatimukset, niin se ensimmäinen tai toinen niistä päiväkodeista oli 1 vuorossa, ja se toinen oli 3 vuorossa. Ja nythän se hauskuus on justiin siinä, että kun niille tehtiin energialaskelmat, niin ne oli samanlaiset. Ja sitten kun ne luovutettiin sinne, niin sitten ne sanoo, että tässähän ei ole kyllä päätä eikä häntää tässä hommassa. Että jos vähänkin miettii, no me tehtiin vaan sitten erikseen, mutta niin se tehtiin ja tehdään se tämänhetkinen energiatodistus, että ne on samanlaiset. Mutta sitten tehtiin se laskenta erikseen heille siten, että se noudatti sitä 3 vuorotoimintaa. Ja ne halusivat sen niin kuin omaan käyttöönsä, eikä siten, että viedään se rakennuslupaan, mutta tiesi tai rakennusvalvontaan, vaan se oli heillä itsellään käytössä, he tiesivät, että mihin ovat ryhtymässä. Mutta sekin huomio, no ei se poistu tässäkään vielä, mutta tarkentuu, voidaan tarkentaa tämä asia, koska tälläkin on jatkossa niin kuin standardikäyttöä tällä e-lukulaskennalla. Sitten vähän vielä laskentamenetelmästä, koska nyt puhutaan laskentamenetelmästä sen takia, että te teette sitä työtä, te joudutte laskemaan, ja te joudutte myös valitsemaan sen, että miten se lasketaan siihen kohteeseen, mikä teillä on työn alla. No, ensimmäinen kysymys voi tehdä just näin. Katsotte koodetta, tuleeko siihen jäähdytys. Jos siihen tulee, niin vastaus on heti, että ei ole muita vaihtoehtoja kuin tehdä se dynaaminen tuntipuolen laskenta. No, toinen kysymys on sitten se, että onko siinä niin kuin, minkälaiset tilat siinä on siinä rakennuksessa, eli kuuluuko siihen 2-8 luokkiin. Jos kuuluu, niin sitten sama juttu edelleen, eli tuli tarkistettua sekin asia. Mutta jos siinä ei ole niitä, ei ole jäähdytystä eikä ole niitä käyttötarkoitusluokista 2-8 tiloja, niin sitten voidaan laskea kuukausimenetelmällä. No miksi tämmöinen taulukko on? Niin tämä on nyt hyvä mun mielestä sen takia, että tämä on siis raskas tapa laskea tämä dynaaminen laskenta. Ja jos se nyt teetetään, tällä hetkellä sen joutuu melkein teettämään jollain isommalla insinööritoimistolla tai jopa VTT:llä, jos ajattelisi vaikka isoa toimistorakennusta, että saisi dynaamisen laskentatulokset rakennuksesta. Niin siihen menisi aikaa ja rahaa aika paljon, niin nämä kannattaa tehdä itselleen nämä kysymykset ja katsoa sitten jatkossa, että tarvitaanko siihen sellaista. Ja sitten tämä, että nyt me on tehty tätä laskentaa, niin me saadaan lähtötiedot, mutta ne lähtötiedot voi sitten sen teidän tekemisen jälkeen pistää romukoppaan ja se on siinä, kunhan tulokset voi esittää.
Niin nyt on semmoinen ero, että sitten täytyy esittää myös lähtötietoja, että millä perusteella se kohde on laskettu. No, ne on kirjattu tähän, mitä siihen liittyy, että on kohteen tiedot, tämmöisiä yleistietoja, sitten vaipasta tarvitaan tiedot, ja sitten ilmanvaihdosta pitää ilmoittaa seuraavia tietoja. Lämmitysjärjestelmästä pitää esittää tietoja, ja jos on jäähdytyksestä, niin jäähdytyskauden painotettu kylmäkerroin.